Kouvolan KK sijoittui viime kaudella runkosarjassa toiseksi ja jäi yhden voiton päähän mestaruudesta. Tämän takia KK:n kohdalla ensi kauden tärkein kysymys ei ole, että oliko viime kausi onnistunut, koska se oli, vaan oleellinen kysymys on, että nousiko KK pysyvästi liigan kärkeen vai osuko viime kaudella samaan aikaan niin moni asia kohdalleen, että tämän toistaminen on myös ensi kaudella mahdollista. Käydään ekana läpi edelliskausi, kun KK sijoittui runkosarjassa kuudenneksi, teki 206 maalia ja päästi 169. KK pelasi aktiivista, luisteluvoimaista ja suoraviivaista lätkää ja pystyi tuottamaan maaleja monen ketjun kautta. Ongelmana oli, että peli ei ollut aina yhtä hallittua kuin tulostaulu antoi ymmärtää. Kiekon hallinta jäi vaatimattomaksi ja pudotuspeleissä Sport pudotti KK:n jo ekalla kierroksella otteluvoitoin 3-1. Edelliskevät antoi sellaisen kuvan, että KK:n runkosarjataso oli todellinen, mutta sen peli ei kestänyt vielä pudotuspelisarjan vaatimuksia. Mutta viime kaudella juuri toi jälkimmäinen asia muuttui. Hyökkäyksen kärki oli poikkeuksellisen laaja, kun Meskanen teki 49 pistettä, Siikonen 47, Miettinen 41, Paajanen 40, ja joukkueesta löytyi yhteensä 12 pelaajaa, jotka teki yli 20 pistettä viime kaudella. KK:lla oli siis poikkeuksellisen paljon laadukkaita viimeistelijöitä, ja joukkue loi paljon vaarallisia tilanteita nopeista suunnanmuutoksista. Tähän vielä lisättynä Eetu Randelin, joka pelasi maalilla aivan totaalisen huippukauden ja valittiin ansaitusti viime kauden parhaaksi maalivahdiksi, niin kokonaisuus oli erittäin vahva. Jouko Myrrän luoma pelillinen identiteetti oli säilynyt edelliskaudelta, ja KK pystyi tekemään nopeita riistoja, hyökkään vauhdilla ja pitään viisikon jatkuvasti liikkeessä. KK oli koko sarjan yksi vaarallisimmista joukkueista silloin, kun vastustajan peli hajosi ja tilanteet vaihtui nopeasti. Joukkueen aktiivinen karvaus tuotti hyökkäysalueen riistoja, ja vastustajan rakenteen hajotessa KK vastasi näihin nopeilla vastahyökkäyksillä. Pudotuspeleissä KK näytti heti puolivälierissä sen, että tosta viime kauden pettymyksestä oli otettu opiksi ja joukkue rallatteli aina finaaleihin asti. Ekana Pelikans kaatui voitoin 4-1, sen jälkeen Saipa voitoin 4-2 ja finaaleissa KK johti Tapparaa ensin 2-0 ja sen jälkeen 3-2, mutta hävisi lopulta 2 viimeistä ottelua molemmat maalein 2-1. KK kävi siis voiton päässä mestaruudesta ja ratkaisuvaiheessa näkyi 2 asiaa. Ekana se, että Tappara pystyi viemään KK:n hyökkäyspelin tilan ja ajan. Samalla KK:n kokoonpano kärsi loukkaantumisista ja etenkin Meskasen puuttuminen viimeisistä finaaliotteluista oli maalinteon kannalta iso menetys. Finaaleissa KK ei romahtanut, vaan se oli jopa montakin kertaa pelillisesti Tapparaa edellä, mutta mitä pidemmälle sarja meni, niin sitä paremmin Tappara pystyi hallitsemaan sarjan marginaaleja. Tappara oli KK:lle lopulta liian iso haaste ja voitti ansaitusti mestaruuden. Siitä ei kuitenkaan päästä yli, että KK pelasi aivan historiallisen kovan kauden ja yllätti kaikki etenemällä finaaleihin asti ton edelliskauden farssin jälkeen. Kun KK:n viimeistely ja maalivahtipeli osui viime kaudella samaan aikaan näin korkealle tasolle, niin ensi kauden kysymys on väistämättä se, että pystyykö joukkue toistamaan tämän myös ensi kaudella, vai oliko tämän vuoden finaalikevät vaan yksittäinen onnistuminen. No käydään seuraavaksi läpi KK:n merkittävimmät lähtijät, ja joukkue on kokenut kesän aikana pieniä muutoksia viime kauden avainpelaajien osalta. Merkittävin lähtijä oli joukkueen kapteeni Otto Paajanen, joka siirtyi TPS:ään ja teki viime kaudella 40 pistettä, mutta nämä tehopisteet kuvaa vaan osaa Paajasen merkityksestä. Paajanen oli kapteeni, kokenut keskushyökkääjä, erikoistilannepelaaja ja viisikon tasapainottaja. Paajanen pystyi pelaamaan kovia minuutteja, ja Paajasen kaltaista johtajuutta ja kahden suunnan varmuutta ei korvata automaattisesti pelkällä yhdellä hankinnalla. Puolustaja Jimmy Suomi siirtyi ensi kaudeksi Ruotsiin Växjö Lakersiin, joka on KK:n puolustuksen kannalta kaikkein merkittävin menetys. Suomi teki runkosarjassa 31 tehopistettä ja pudotuspeleissä vielä 13 lisää. Suomi pystyi avaamaan peliä paineen alta, liittyyn hyökkäyksiin ja pyörittämään ylivoimaa. KK ei menetä Suomen mukana vaan pisteitä, vaan puolustajan, jonka kautta peliä pystyi kontrolloimaan. Kalle Loponen siirtyi ensi kaudeksi Kärppiin ja on KK:n puolustuksen kannalta myös iso menetys. Loposen 27 pisteen lisäksi KK menettää luisteluvoimaa, kiekollisia ratkaisuja ja pelaajan, joka pelasi isoja peliminuutteja. Joonas Odenin menetys näkyy ennen kaikkea vauhdissa. Oden teki 29 pistettä, kuljetti kiekkoa hyvin ja pystyi nopeasti iskeen vaarallisiin vastahyökkäyksiin.
Oden ei toki ollut korvaamaton kärkihyökkääjä, mutta jonka ominaisuudet sopi erinomaisesti KK:n nopeaan ja aktiiviseen pelitapaan. Jesper Alruthin lähtö ei näytä pistetilastossa yhtä vakavalta, mutta rakenteellisesti se on merkittävä. Alrut toi kokoa, oman alueen puolustamista, alivoimaosaamista ja fyysistä vakautta kiekollisempien puolustajien rinnalle. Kokonaisuutena KK menetti 5 erilaista avainroolia ja vaikein yksittäinen korvattava pelaaja on Otto Paajanen, mutta isoimmat menetykset kohdistu joukkueen puolustukseen. Käydään seuraavaksi läpi, että mitä uusia pelaajahankintoja KK on tähän mennessä tehnyt. Tähän asti uusien hankintojen ykkösnimi on Axel Holmström, joka tulee Kouvolaan 2 vuoden sopimuksella. Holmström pelasi rikkonaisen kauden tsekeissä ja teki 26 otteluun 12 tehopistettä. Holmströmillä on liigasta näyttöä Sportista ja on parhaimmillaan pystynyt yli 40 pisteen kauteen. Holmströmin vahvuuksia on kiekon suojaaminen, pelin rytmittäminen ja hyökkäysalueella viisaasti sijoittautuminen. Holmström voi korvata osan Paajasen pelinteosta ja ylivoimatuotannosta, mutta ei automaattisesti tuo samaa vastuunkantoa tai johtajuutta. Viime kausi jäi vaisuksi, joten hankintaan liittyy myös todellinen riski, eli saako KK Sportissa nähdyn kärkisentterin vai pelaajan, jonka paras liigavaihe on jo takanapäin. Werner Miettinen, eli Veeti Miettisen veli, tuo sentteriosastolle pelinlukutaitoa ja 2 suunnan potentiaalia. Miettinen tulee Jenkkien yliopistosarjasta, jossa sai hyvin vastuuta, mutta viime kauden tuotanto ei viittaa valmiiseen liigan kärkisentteriin. Todennäköisin paikka on kolmosketjussa tai alemmassa, jossa Miettinen kasvattaa kilpailua ja syvyyttä, sekä oli kemian puolesta KK:lta hyvä hankinta. Matti Budkovski on sen sijaan nuori kehityspelaaja, jonka ensisijainen arvo näkyy tulevaisuudessa. Budkovskia ei pidä laskea viime kauden lähtiöiden korvaajaksi eikä valmiiksi liigavahvistukseksi. Arttu Pelli palaa kotiin Ilveksestä ja solmi KK:n kanssa myös 2 vuoden sopimuksen. Pelli tuo KK:n puolustukseen luistelua, kiekollista rohkeutta ja kykyä osallistua hyökkäyspeliin. Pelliltä voidaan perustellusti odottaa paikkaa 4 kärjessä ja vastuuta ylivoimalla. Ongelma on toki odotusten mittakaava, koska Pelli voi korvata osan Suomen tai Loposen tehoista, mutta ei molempien. Jos Pellistä odotetaan heti puolustuksen kiekollista ykkösnimeä, niin riskit ja odotukset on liian suuria. Puolustukseen KK hankki myös Aleksi Pakaslahden, joka teki Mestiksessä Kiekko-Vantaassa 31 tehopistettä ja pystyy avaamaan peliä sekä luomaan kiekolla, mutta liiga on kuitenkin täysin eri testi. Pakaslahti voi osoittautua erinomaiseksi löydöksi, mutta ekalla liigakaudella odotukset pitää olla todella maltilliset. Maalivahtiosastolle KK hankki Jasperi Patrikaisen, joka on selkeästi Randelinin haastaja ja lähtökohtainen kakkonen. Patrikainen pelasi viime kaudella Slovakiassa, torjui eniten nollapelejä, voitti eniten otteluita, torjui parhaimmalla torjuntaprosentilla ja päästi keskiarvolta vähiten maaleja kaikista sarjan maalivahdeista. Kirsikaksi kakun päälle Patrikainen voitti vielä koko sarjan mestaruuden. Toki näytöt liigassa on aika keskinkertaisia, mutta KK ei tarvitse Patrikaiselta tähtitason kautta, vaan lähinnä enemmän Randelinin kuormituksen helpottamista. Siinä oli uudet hankinnat tähän asti ja kokonaisuutena KK:n joukkue näyttää tällä hetkellä tältä, eli hyökkäys on edelleen joukkueen selvästi vahvin osa-alue. Meskanen, Siikonen, Veeti Miettinen, Rooba, Gallo ja Davidson muodostaa leveän ja tuloskykyisen kärjen. Holmström tuo sentteriosastolle pelintekoa, mutta Paajasen kokonaisvaltainen rooli jää silti osittain täyttämättä. KK:lla riittää maalintekovoimaa, mutta viime kauden poikkeuksellisen tehokkaan viimeistelyn toistaminen ei ole itsestään selvää. Puolustus on joukkueen suurin kysymysmerkki ja johon todennäköisesti tulee vielä vahvistuksia ennen kautta. Suomen, Loposen ja Alruthin mukana poistu sekä kiekollista laatua että oman alueen varmuutta. Pelli on hyvä hankinta ja Pakaslahti kiinnostava projekti, mutta näiltä pakeilta vaaditaan nopeata onnistumista. KK teki jatkosopparin myös Joseph Bergerin kanssa, joka on hyvä kiinnitys ensi kaudelle. Maalilla KK:lla on todistettu ykkönen Randelinin muodossa. Randelin todisti itsensä viime kaudella runkosarjassa ja sen jälkeen pudotuspeleissä. Patrikainen on kokeneempi kakkosvaihtoehto, mutta liiganäytöt on aika vajaat, eli kausi näyttää kuinka Patrikaisen peli alkaa taas liigassa kulkemaan. Kokonaisuutena KK:n hyökkäys on kärkitasoa, maalivahtipeli lähtökohtaisesti vahvaa, mutta puolustuksen uudelleenrakennus ratkaisee, että pysyykö KK todella liigan kärjessä vai ei. Valmentajana jatkaa totta kai Jouko Myrrä ja muu valmennusryhmä pysyy myös samana. Tämä on KK:lle merkittävä kilpailuetu, koska pelitapaa ei tarvitse rakentaa uudelleen ja runkopelaajat tuntee entuudestaan jo valmennuksen vaatimustason.
Eli nyt kun KK:n kokoonpano on ainakin tältä osin selvillä, niin käydään seuraavaksi läpi vielä joukkueen vahvuudet, riskit ja realistinen sijoitus. Lähdetään liikkeelle vahvuuksista, ja KK:n suurin vahvuus on jatkuvuus. Valmennus säilyy samana, pelitapa on valmis ja hyökkäyksen tehokkain ydin jatkaa. Tää takaa, ettei KK ole yhden ketjun varassa. Tähän lisäksi Eetu Randelin, joka antaa joukkueelle edelleen mahdollisuuden voittaa otteluita myös silloin, kun viisikkopeli ei ole parhaimmillaan. Mutta riskit on aika merkittäviä. Paajasen lähtö heikentää sentteriosaston tasapainoa ja johtajuutta. Puolustuksesta lähti samalla Suomi, Loponen ja Alruut, eikä näiden pelaajien kiekollista osaamista, puolustusvarmuutta ja erikoistilannevastuuta ole vielä todistetusti korvattu. Myös viime kauden tehokas viimeistely ja Randelinin huipputaso voi hieman normalisoitua. Tästä syystä mä en pidä KK:ta enää selvänä finaalijoukkueena, mutta en usko myöskään suureen romahdukseen. Todennäköisin sijoitus on omasta mielestä 3-7. Ja mä tiedän, että mä aliarvioin KK:ta koko viime kauden, joten on pakko sanoa, että kaiken onnistuessa KK voi palata välieriin ja haastaa finaalipaikasta. Mutta jos puolustuksen uudistuminen epäonnistuu ja maalivahtipeli putoo keskitasolle, niin kausi voi päättyä jo ekaan pudotuspelisarjaan. Mutta mitä mieltä te ootte? Ottaako KK ensi kaudella sen tarvittavan askeleen ja voittaa mestaruuden, vai oliko viime kausi vaan yksittäinen huippukausi? Jätä alas kommenttia. Kannattaa käydä liittymässä meidän Discordiin videon kuvauksessa olevasta linkistä. Arvostaisin myös, jos pistät kanavan tilaukseen ja jätät videolle tykkäyksen. Kiitos katsomisesta.